Kestääkö auto? Mies kestää, se on aivan varmaa. Ja hän ei hyydy, se on aivan varmaa myös kaikella mahdollisella tavalla ajateltuna. Mutta kovaa taistelua varmasti hän joutuu käymään kakkospaikasta, mikäli Montoyan rahkeet ja resurssit pitävät. Ja nimenomaan myöskin tekniikka kestää. Eli Frentzen on ajanut punaisia päin varikolla ja hänet liputetaan mustalla lipulla ulos kilpailusta. Sitähän tuo viesti tuossa ruudussa äsken kertoi. Frentzenin kilpailu tulee päättymään. Ja Arrowsin puolella raavitaan päätä. Ja nyt siellä valmistaudutaan sitten Frentzenin sisäänottamiseen ja viestitetään myös hänelle tästä. Hän omasta 11, Mika Salo 10. Erityisen hienoa on se, että Mika Salo... Game over. Peli on pelattu. Ja hänet otetaan sieltä sisään. Alan McNish on ulkona, Heidfeld, Button, Panis ja niin edelleen. Ensimmäiset 100-200 metriä. Ja nämä kuljettajat joutuivat jättämään avauskilpailun sikseen. Kauas toiselle puolelle maapalloa piti mennä ja kokea tämä tilanne, mutta tämä on autourheilua. Ja kaikki tällaiset tekijät ovat realismia tässä lajissa, siitä ei pääse mihinkään. Mutta mikä on sitten tilanne tuolla? Kimi Räikkösen ja Montoyan kesken ero 0,6 sekuntia. Montoya toisena, Räikkönen kolmantena, Coulthard 3,8 sekuntia. Hän on pystynyt tavoittamaan Kimiä jonkin verran. Näin siellä otetaan sitten Arrowsin Frentzen sisään. Ja tässä näkyy